yritin tukahduttaa sun negatiiviset tunteet, jotta mä joutuis kohtaamaan omia. Eli sä olit ihan oikeassa ja mä murehdin aivan turhaan. Mitäs tää liittyy siihen vainoajan? Joku päivä säkin pääset muuttaa tonne sisälle. Ettei sulla nyt olisi oma lehmä ojassa. Mä ajattelen vaan mun perhettä. Kiitos isä. C-More alkuperäissarja Rantabaari. Maanantaista perjantaihin 3:00 MTV Katsomossa ja MTV Subilla. Katso kaikki kaudet C-Moressa.